Hyvää huomenta. Elämä voittaa. Maanantai. Mulla on tää ihana A-linjainen musta neulemekko päällä. Ja käännetään kameraa. Olen lähdössä käymään kaupassa ja apteekilla, palveluliikenteen kyydillä. Korvikset on tämmöiset ja kaulassa on yksi ketju ja toinen. Ja tää on tosiaankin niin kuin kaksikäyttöinen. Pelkkä punainen tai sitten hopeoitu punainen, niin käy kumpikin. Mutta mä laitoin nyt enemmän hopeeta näkyviä. Tukka on pistetty niille nutturoille, eli nutturat tonne ja jaan kahteen osaan. Kieputan sen pötkön ja sitten kieputan sen nutturalle ja kiinni. Ja tadaa, kiharat on valmiita aamulla. Mulla tuntuu, että on aavistuksen kosteet vielä, et en tiedä paljonko toi ulkoilmasten lässäyttää näitä. Mä pistin kyllä näihin vähän hiuslaukkaa, mutta katsotaan. Ja sitten vähän volyymia tonne tuolla, mikähän on, kuivasampoolla, jota en harjannut, eli ei mielestäni ole mitään klönttejä näkyvissä. Et yritin sohia kovasti. Tämmöstä. Hyvä mieli. Vaan ripsaria pikkusen yläripsiin, ei alaripsiin. Poskipunaa, jota jouduin sitten vähän himmenteleen. Meni vähän liikaa. Sitten tämmöistä kimaltelevaa huulikiltoa. Nää saa riittää. Vähän bronzeria tonne noihin tuomaan varjoja ja muuta. Jep. Palataan. Moikka, ihanat. Kotona. Aiot on ihana tulla kotiin, kun on siistiä. Mä sain eilen illalla, mulla oli sen verta, pistän tästä juoman itselleni. Mulla oli sen verta energiaa ja hyvä olo eilen, että sain tiskattua tossa. Ja keittiö on siisti. Mulla on nyt tää Emmalta tullut soodastriimi tossa. Tää on semmonen ei sähköllä käyvä, eli todella semmoinen käsikäyttöinen, kiva, ok. On ihan hyvä. En juonut, mutta ostin varoksi, kun istuin siellä ja odotin tuolla Prismalla sitten, että kello käy sen verran, että kyyti tulee hakeen, niin päärynän liimuun se menee nyt tuonne kaappiin. Mä juon sen tänään tai sitten jossain vaiheessa. Mutta oli yksi muu henkilö mun kanssa ja Prismalla kierrettiin kumpikin. Mä kävin apteekilla, nyt mulla on lääkkeet, Trulisitiä on nyt sitten joksikin aikaa ja Trulisitiä on nyt tossa jonkun verran. Mun täytyy ne nyt katsoa, että mihinkä mä ne pistän. Eikä noi mun lapsoset näitä käy tutkimassa, kun ne tietää, että ne on mun lääkkeitä. Mä painan laatikot ihan tonne hyllylle. Hyllylle vaan, kun viileessä tarvii olla. Ja nuppilääkkeitä kans. Nyt on nekin. Oh. Tuossa on muuten semmoinen pyyhe, jonka voisin vaihtaa. Mulla on tässä aina näitä pikkupyyhkeitä, muumipikkupyyhkeitä tuossa ovenkahvassa. Niin niihin tulee sitten käsiä pyyhittyä. Noi on tossa. Mitäs muuta? Mulla oli kuulokkeet mukana, mä kuuntelin musiikkia. Sitten mä ostin ihan keiton kanssa tai sitten jos otan vaikka juuston kanssa tai ihan itekseen, niin tämmösiä juustovoitaikinatikkuja. Sitten siellä oli kyllä muutakin merkkiä, mutta tää on se paras merkki, tää Ritz. Mä en halunnut niitä halpiksia ottaa. Ja sitten mä ostin C-vitamiinia. Poreina tulee samalla juotua ihan sen takia. Ja sitten tätä Dexaalia. Tämä appelsiini on, tässä on C, B6 ja B12 lisänä. Sitten siellä oli, yksi on pelkkä elektrolyytit ja
yksi on kofeiini sen kanssa, mutta eikö tässäkin nyt elektrolyyttejä ole? Kivennäisaine ja vitamiinivalmiste. Eikö tässä ole elektrolyyttejä? On. Käytetään neste- ja elektrolyytti. Elektrolyyttitasapainon. Jees. Sitten mä huomasin sieltä lapsuudesta tutut siripirit. Eli glukoosikarkkeja. Tää oli ihan aito siripiri, appelsiini ja sitten toi rainbow mansikka. Otin nekin sieltä sitten. Ja mitäs muuta? Appeleita tonne kaappiin lisää tai rasiaan lisää. Eli vattua ja mansikkaa. Nämä on hyviä. Nyt otin tummia viinirypäleitä. Ja sitten pari keittoa. Nämä on onneksi 9.3. asti voimassa. Niin Atrian tomaattileipäjuustokeitto. Tosi hyvä, samettinen on nimeltäänkin ja ovat kyllä samettisia. Ja lapsille irtokarkkeja. Mä ostin muuten kaksi tämmöistä kinuskitoffeita, mutta niistä oli toinen pudonnut jossain vaiheessa siis kärjestä. Ei niitä nyt enää sitä toista. Ja sitten mun piti ostaa sitä Lostoros Thousand Islandia, mutta ei ollut. Ainoa mitä muuta Thousand Islandia oli valikoimissa on toi Felix, niin sitä sitten otin. Mä ajattelin, että jos tekis vaikka pastamakkarasalaattia jossain vaiheessa. Sinne tomaattia ja kurkkua sekaan sitten, niin hyvä tulee. Niin nyt on sitten salaatin kastiketta. Mulla on täällä sitä viestä vanhaa. Lostorosia on, mut sit on aika vähän, niin kyllä tota ihan tarvitaan. Tämmöset tarjousti ihan nyt niinku tähän tälleen. Ja sitten mulle on tulossa keskiviikkona, kun mulle tulee muksut. Niin, niille irtokarkkeja. Mulle tulee Emman tenavat. Tenavat tulee keskiviikkona. Piti alun perin ottaa ne tuossa pääsiäisen, mutta Sanna sieltä kyseli, että koska päästään mummulle. Ja sitten pohdin, että no, kaipa me voitais katsoa nyt. Kysy just, että eikö me päästä niinku täällä talvilomalla ollenkaan mummulle. Minä sitten järjestin niin, että he pääsee nyt. Ja sitten puolen kummaissa tulee noin. Jahan, mulla on ollut tää multivitamiinia vielä, ei mitään. Niin, sit tulee toiset lapset. Anteeksi, kun mä sekoilen. Mä olen täällä nyt ihan kukkuupöö. Mut mä pistän tosta tonnia, tuijaa tuohon näkyville. Jep, tää menee tänne rasiaan. Mulla on näitä patukoita. Ja mulla on täällä tämmönen rasia, jossa lukee, että vitamiinit ja patukat. Ei noi patukat mahdu tuohon. Pistetään ne tuonne itekseen, niin täytetään sitten rasia jossain vaiheessa. Oi, että toi oli ihana toi kuskipoika, kun se on tottunut vanhoja ihmisiä kuskaan, niin nosti mun kassit kärrystä autoon. Mä sitä en niin mummua, että vaikka mä oon mummu kyllä, mutta en, että kyllä mä olisin nää saanut. Sano, että se on niin hänellä tapa, että autetaan. Kun vanhempia ihmisiä kuljetellaan, niin autetaan sitten. Ja olisi varmaan pyynnöstä auttanut kyllä niin kuin autosta uloskin noi kassit, mutta ei mitään. Sain ne kyllä itse. Hyvä mieli, hyvä olo. Nyt vedän C-vitamiinia tuosta seuraavaksi. Tämä oli monivitamiini. Ja nyt mä ajattelin tankata C-vitamiinia tuossa. Että saisin tämän flunssan talttuun kokonaan. Ja mua harmittaa ihan hirveästi. Siis tää sormi on taas tosi turvoksissa. Se johtuu tietysti, kun on tää tulehdustila kehossa. Niin
se tekee nyt sitten se on myös muualla. Polvi on kipeämpi. Ja mutta tänään en tee sen ihmeempiä. Imuroittia mulla on pikkusen. Aion ottaa sen tosi rennosti. Mut en imuroi tänään, imuroin huomenna. Tänään menen tonne pötkötteleen tonne sängylle. Mä menen nyt petaan sen ja menen siihen sit sängylle lepäilemään ja nauttiin tästä maanantaista. Posti ei ollut vielä tullut, sen kyllä jossain vaiheessa käyn kattoon. Mutta tämmöstä tänne Tarjan arkeen nyt. Ja palataan kohta, nyt ei järki puhu. Toi päänuppi on kyllä hauska juttu, kun usein kun on herätys seuraavana aamuna, niin se yö on huono. Vaikka ei ole mitään jännättävää eikä mitään. Niin semmoinen oli viime yönä. Mutta suurin osa huonon yön ainakin alusta oli vikana, kun toi leikkausarpi on nyt täältä yläosasta niin kipeä. Ja se niin kuin tuntuu, että kaikki kankaat, mitä tuossa, että lakana kamala, pussilakana kamala, että niin kuin ei ole hyvä niin kuin mikään sitä vasten. Ja nyt se on, nytkin niin kuin tuossa mulla on leggingsit, niin inhottavan kipeä. Mutta se on varmaan toi tulehdus, mikä jyllää, koska mulla on toi flunssa. Ja se on tää sormenpää on tosiaan niinku taas ihan pinkeenä ja kipeä ja semmonen. Ja sama toi polvi, se on niinku, se on eri lailla kipeä. Sit siellä on vielä se kaupan päälle se peikkerin kystä, niin se tuo kans kiukkua. Niin mä nyt kattelen tässä, että nyt on flunssan puolesta aika hyvä olo. Makailen kyllä. Huomenna otan ja imuroin. Tai tänä iltana, mutta tässä otan kuitenkin niin kuin lepiä reilusti. Ja keskiviikkona tulee noita muksuja, niin eihän mun tarvi kauheasti mitään tehdä. Pelataan pakohuonepeliä. Me pelataan kimplee, me katsellaan sarjoja, katsotaan miten siitä sitten jatkuu tää. Eilen sitten, kun mulla oli tuo kaapissa oli niinku lastenlapsilta jääneitä juustonaksia, mä kaadoin kippoon ja mä söin niitä liikaa. Ne on niin rasvasia, että ne tekee sen ruoansulatushäiriön. Se lähtee onneksi samariinilla, mutta niin kuin taas palauttaa maan pinnalle, että tarkkana noiden rasvasten kanssa, että miten paljon syvään. Mutta muuten täällä hyvä olo. Nuha on niin kuin talttumaan päin. Ääni vähän tollain, korvissa ei ole painetta, kun nuha alkaa helpottaa. Ja mutta en ole terve vielä ja varmistaakseni, että ei nyt tule mitään takapakkia, varsinkin tuon polven kanssa, niin yritän tässä nyt lepäillä ja ottaa ihan tosissaan tämän flunssapöpön, ettei se nyt pahenna sitten polven tilannetta ja sen toipumista. Mutta täytyy nyt katsoa, jos ei tämä oikeasti tässä nyt ala niinku hellittää, niin poiketa lääkärillä kysymässä, että mitä tehdään, tai soitella tuonne hoitajalle, että mitä suosittelee. Mutta tosiaan, niin nyt ainakin toistaiseksi vielä mennään tässä tällain kotona ja vitamiineja naamaan ja lepoa. Villasukat vedän jalkaan. Vähän on semmoinen olo, että voisi pistää villasukat. Mutta aika tämmöistä laiskaa. Hiukset alkaa olemaan vähän vähemmän kiharaa. Ei mitään, mä vennän ne taas
nutturalle ja huomenna on taas kiharat. Elämä on kuitenkin hyvää. Muistetaan se, että elämä on hyvää ja ei anneta negatiivisten ihmisten vaikuttaa meihin. Muistetaan se, että me saadaan olla semmosia kuin me halutaan. Ja jos meidän tyyli ärsyttää muita, niin se on voi voi. Et sillä mennään, hei, ole oma itses. Palataan vielä. Jatkuu. Tarjan maanantai. Tein ruokaa. Ja nyt taas jatkan lepäämistä. Huomenna tarkoitus kevyesti mennä imurilla läpi. Läpipaikat ja ainakin tärkeimmät tuosta toi eteinen ja siskon veti huone ja keittiö ja ruokailutila. Ja sitten tyhjentää tämä mummon toimisto tästä sängystä huomenna. Ja katsotaan miten huominen menee, että onko mikä olo. Nyt on edelleen ihan ok olo, lääkkeiden voimalla mennään. Ja toivon, että saan nyt talttua noi tulehdukset, ettei tuon polven kanssa nyt tarvi. Siis sen kanssa pystyy käveleen hyvin, mutta alaspäin portaissa meno tekee kipeätä ja toi peikkeri tuo kiusaa. Ja et on tullut semmoista uutta kipua siihen nyt. Mutta kiitos, jos jaksoit loppuun asti katsoa ja kiitos hei kaikille tilaajille. Tilaa ihmeessä, jos jaksat mun juttuja. Ihanaa alkanutta viikkoa. Muista, että oot ihanaa.